käydään vähän runkoa läpi. Eli materiaalina on 6061T6 lämpökäsitelty alumiini, joka on yleisin sähköpyörissä käytetty runkomateriaali. Se on kestävä, se on edullinen, se on helppo työstää, siihen saa vahvat hitsaukset, se kestää hyvin korroosiota. Se geometriasta sen verran, että aina pitää tietysti ajatella ensin, että kenelle se on suunniteltu ja minkälaiseen käyttötarkoitukseen. Ja me ollaan pyritty EFATista suunnittelemaan pyörä, joka sopii semmoiselle tavalliselle suomalaiselle käyttäjälle. Ja paljon on profiloiduttu semmoiseen retkipyöräilyyn, kalastukseen, metsästykseen, ympärivuotiseen työmatkapyöräilyyn. Elikkä yksi asia, mitä me ollaan vuosikymmenten saatossa kuultu paljon, on kun meidän huoltoasiakkaat aiemmissa pyörissä on valittanut sitä, että niskat jäykistyy, kädet puutuu, selkä menee rikki, kun on liian kyyrö ajoasento. Eli me ollaan haluttu EFATiin suunnitella pystympi ajoasento kuin perinteisissä maastopyörissä. Ja tästä me ollaan saatu todella paljon kiitosta ja asiakkaat on myös valinnut EFATin myös ihan senkin takia, että ajoasento on heille sopiva. Keulakulma meillä on aika loiva, 66 astetta, joka tekee pyörästä helppokäyttöisen ja todella vakaan ajaa.